Nämä on vitun pahan. Ja viimeiset 10 minuuttia on jäljellä. Tottenham Manu. Tottenham Manu. Vaarallisia. Sieltä tulee kulmaa. Onne saatana. Vieläkö pystyy? Vittumainen Tottenham. Nopea defu. Pystyykö? Joo, pystyy! Levi! Ai saatana! Pinokki hoitaa! Perkele vittu! Hakakkaa pojat, hakakkaa! Ei syötä vittu! Lindström! Hyvä perkele! Pistä liikkeelle Hoitaa pallo! Ei auta, 5 minuuttia on jäljellä, kuten kuvasta nähdään. Ryan Giggs! Kyllä. Ajaa vituunkin hyvin, mutta aivan kauhia sukkaa. Vielä viimeinen haaste, nyt on Roundlet pitää näkää. Emra nyt pitää voittaa. Roundlet kyllä Ja Emra Ai hermostuu. saatana! Emra hermostuu.